Terveyden edistämisen keskus Tekry palkitsi juhlaseminaarissaan joukon suomalaisia terveyden edistämisen vaikuttajia ja tekoja. Terveyden edistämisen tekopalkintoja jaettiin 3. Palkinnon saajista sydänmerkin ansioksi luetaan se, että merkki tavoittaa lähes jokaisen suomalaisen ja ohjaa vaivattomasti terveysvalintoja. Liikuntapiirakan avulla taas jokainen voi rakentaa itselleen sopivan liikuntaohjelman. Myös Risto Räppäjä-elokuvat edistävät nyt terveyttä palkitusti. Sellainen tuntuma mulla on, että Risto Räppäjä-elokuva on antanut tähän meille niin kuin malleja ja mahdollisuuksia ja esimerkkejä siihen, että kuinka me voimme kukin omalla tavallamme edistää terveyttä niin yksilöinä perheessä kuin kotona. Se on tarjonnut myös hyviä esimerkillisiä otteita siitä, miten kulttuuri on tärkeä osa ja miten se voi liikuttaa lapsia ja nuoria positiivisella ja hyvällä tavalla. Elokuvien tekijöitä tunnustustaiteen terveysvaikutuksista ilahdutti erityisesti. Ihminen hän käy läpi kaikkia asioita, mitä hän elää ja kokee taiteen avulla ja saa jopa joskus vastauksia asioihin ja ymmärtää itseään, että toisia ihmisiä paljon paremmin, jolloin se lisää suvaitsevaisuutta, jolloin se tietenkin vaikuttaa suoraan siihen, millainen yhteiskunta meillä on. Taiteella on hirveän iso merkitys nimenomaan ihmisyyden kehittymisessä ja sitä kautta terveyden vaikutuksessa. Sitten kun puhutaan sit rahasta, niin ehdottomasti yhteiskunta niin kuin pitkällä tähtäyksessä kyllä säästää, jos se satsaa kulttuuriin, joka sitten taas auttaa siihen, että ihmiset voi paremmin täällä. Niin ehdottomasti se on niin kuin tämmöistä ennaltaehkäisevää asiaa. Vaikuttajapalkinnon sai 4 suomalaista terveyden edistämisen asiantuntijaa. Kaikki ovat tehneet työtään pitkään. Heillä on kaikilla pitkä karriäri ja pitkä kokemus ja heillä on ollut omalla tavallaan merkittävä vaikutus siihen, miten terveyden edistäminen on tullut osaksi yhteiskuntapolitiikkaa ja miten se näkyy ihan kansalaisten arjessa. Palkituista erikoistutkija Liisa Horelli on korostanut osallisuutta ja sitä, miten fyysiset, psyykkiset ja sosiaaliset ympäristötekijät vaikuttavat terveyteen. Kehittämispäällikkö Pirjo Koskinen Ollonqvistin työ terveyskasvatuksesta kohti laaja-alaista terveyden edistämistä on vaatinut ennakkoluulotonta otetta. Pääjohtaja Pekka Puska on jättänyt terveysvalistajana pysyvän jäljen. Hän on vaikutusvaltainen asiantuntija ja mielipidevaikuttaja, jota sekä media että kansalaiset kuuntelevat. Pääsihteeri Harri Vertio on tehnyt terveyden edistämistä ymmärrettäväksi konkreettisin tarinoin ja esimerkkein niin, että vaikeistakin asioista voidaan keskustella arkikielellä.